Espoon piispa Tapio Luoma, tässä on Kirkkonummen suomalaisen seurakunnan piispan kohtaa lopuillaan. Kun teillä nyt on esimerkiksi Pohjanmaalta kokemusta, niin, niin eroavatko nämä seurakunnat esimerkiksi Pohjanmaalla ja täällä maallisessa etelässä? Onko seurakunnilla eroja ja nimenomaan seurakunnan jäsenillä ja ihmisillä näillä paikkakunnilla? Minusta mitään suuria eroja en ole missään vaiheessa havainnut. Oikeastaan olen vähän hämmästynytkin sitä, miten samalla tavalla sekä Pohjanmaalla että täällä Etelä-Suomessa Espoon hiippakunnan seurakunnissa. Seurakuntalaiset ovat kiinnostuneita omasta seurakunnastaan, haluavat toimia sen hyväksi ja, ja haluavat asettaa omat taitonsa ja omaa aikaansa seurakunnan asian hyväksi. Ja siinä mielessä tämmöisen sitoutumisen osalta en ole havainnut mitään merkittävää eroa. Ehkä jokin ero voi olla siinä, että täällä Etelä-Suomessa tämä toimintaympäristön moninaisuus ja kirjavuus tulee ehkä selvemmin esille. Ja, ja tämmöinen monikulttuurisuus, moniarvoisuus asettaa aivan tiettyjä haasteita kirkon toiminnalle. Mutta sitäkään mä en pidän välttämättä huonona asiana, koska se myös kannustaa seurakuntia, seurakuntien työntekijöitä ja myöskin piispaa ja tuomiokapitulin työntekijöitä miettimään aivan tietystä terävämmästä näkökulmasta sitä, että mitä me todella haluamme sanoa tämän ajan ihmiselle ja millä tavalla me parhaiten pidämme huolta seurakuntiemme jäsenistä. Eli näissä seurakunnissa täällä Etelässä, jossa kirkkoon kuuluminen on pienempää kuin tuolla pohjoissa, niin sanoma pitäisi olla, olla kärjekkäämpää, terävämpää, niin, sattuvampaa. Ainakin, niin, varmaan ainakin sillä tavalla, tavalla, selkeämpää ja juuri tähän mielenmaisemaan niin paremmin liittyvää, jossa monikulttuurisuus ja moniarvoisuus on niin enemmän iholla tavallisen ihmisen arkea. Mitä te yleensä sanotte niille ihmisille, jotka miettivät sitä tai ovat jo eronneet tai miettivät sitä, että mitä hyötyä kirkkoon kuulumista on? Mitä te heille sanotte? Haluaisin sanoa ainakin sen, että, että kirkko edustaa sellaista yhteisöä, joka haluaa antaa tukea meille ihmisille paitsi elämän tärkeissä taitekohdissa, myös ihan kautta koko elämän. Ainakin itse haluaisin nähdä, että oma tärkeä arvonsa on sillä, että saa kuulua sellaiseen yhteisöön, josta tietää, että siinä yhteisössä rukoillaan. Tai että se yhteisö on valjastanut huomattavan osan henkilöstöstään palvelemaan muita siinä yhteisössä eläviä, siis vaikkapa diakoniatyön osalta. Huolehtimaan lapsista, nuorista, että on olemassa yhteisö, joka kantaa huolta ja vastuuta laajemmin siitä omasta asuinympäristöstä. Minusta tällaiseen yhteisöön on hieno kuulua ja kun vielä ajattelee sitä sanomaa, mikä oikeastaan kirkon toiminnan ja elämän taustalla on, siis sanoma siitä, että että on olemassa Jumala, joka rakastaa meitä ihmisiä. Niin minusta tämä sanoma itsessään on niin valoisa ja hyvä, että kyllä sellaisen yhteisön, joka tällaista sanomaa pitää esillä, minusta kyllä kannattaa kuulua. Maailma ja Suomen kaupallinen saako kirkosta kirkollisveron vastineen tänä päivänä? Kyllä minä uskon, että saa. Että, että totta kai se usein se riippuu tietysti itse, miten paljon on valmis osallistumaan seurakunnan toimintaan ja millä tavalla saakaan tai laskeekaan sitten sitä hyötyä, mitä arvelee to tai toivoo saamansa kirkollisveron vastikkeeksi. Mutta pitää muistaa, että, että, oikeastaan kirkollisverolla pidetään yllä hyvin paljon sellaista, mikä hyödyttää koko yhteiskuntaa. Ja siinä mielessä jokainen kirkollisveron maksaja osallistuu hyvin tärkeään toimintaan meidän yhteiskunnassa vielä pääsiäisestä, joka lähestyy tuossa palmusulun tai ihan muutaman päivän päässä. Tavalliselle ihmiselle joulu on se suuri juhla, kirkollinen, myös kirkollinen juhla, mutta lähinnä muuten. Joululla on hirveän hyvä brändi, pääsiäisellä ei niinkään, mutta kirkon sanoman kannalta niin ei pääsiäinen ole mikään turha juhla. Ei ollenkaan, oikeastaan pääsiäinen on koko kirkkovuoden keskus. Ja nämä kaksi juhlaa, pääsiäinen ja joulu, tai joulu ja pääsiäinen nivoutuvat yhteen, koska kun me seuraamme Jeesusta hänen tiellään kohti Jerusalemia ja Golgata ja ristiinnaulitsemista, niin, niin mehän uskomme, että hän on juuri se Jumala, joka ensimmäisenä jouluna syntyi ihmiseksi. Eli emme seuraa kenen tahansa tietä kohti kärsimystä, vaan seuraamme Jumalan tietä kohti kärsimystä. Jumala, joka sitoutui ihmisen elämään, koki ihmisen elämään sen kaikkein syvimpiä syövereitä myöten, koki ihmisen kuoleman, ja myöskin onneksi ylösnousemuksen. Ja tämähän tavallaan on tämä kristillisen uskon vahva sanoma. Siis että Jumala on tullut meidän keskellemme jouluna syntymällä ihmiseksi Jeesuksessa ja että hän kuolemallaan voitti kuoleman, ylösnousemisellaan voitti kuoleman niin, että tänä päivänä se kaikkein ikävin ja kamalin asia, mitä saatamme kuvitella, eli kuolema, on ikään kuin pois pyyhitty. Mutta onko näin, että tämä pääsiäinen vähän niin kuin hulahtaa ohi? Se vaara tietysti on olemassa, mutta että ehkä meillä olisi paljon töitä siinä, että me löytäisimme sen rikkauden ja sen valoisuuden, mikä pääsiäisen nimenomaan sisältyy. Selvä, oikein hyvä pääsiäistä piisvallikin. Samoin kiitos.